Mua jäi kiinnostaa, että kun ne lapset kerran siellä on koko ajan niin kuin mukana, kun on ne doping-näytteet ja kai, niin miten ne lapset siis suhtautuu siihen? Miten lapset suhtautuu, miten päiväkodin tädit ja muiden päiväkotikavereiden äidit ja isät suhtautuu siihen, että päiväkodissakin sitten leikitään doping-testiä ja sitten lutrataan? Oi, miten ne leikkii sitä? Miten on se, että iso paha vada, miksi sinulla on niin iso nenä? No, että voisin haistaa paremmin, onko virtsassasi anabolisia teroideita?